Huomiseen KPV-jaro-otteluun meillä ennakkoon antamassa pelaaja Marcelo Peuker ja valmennuksesta Christian Sund. Marcelo, how has the season been so far in your perspective? I think for development, really good. We're getting better and better every week, every training. The young guys getting more grown. The old guys are helping with it. So I think till now it's a good season. If you think about the results, it's like a roller coaster for now, but it will get better. You personally have been a key player for KPV and have been rated as the best player in a few games. What is the key ingredient in your great success this year? The willing to work hard. I think that's where it starts. And to help the team, to be ready every moment from the first minute. And yeah, I think that's the most important thing, just to work hard, like as an individual in the team. Because if you have 11 individuals who work hard, you have a good team. Yeah, and good things will follow. Good things will follow. Yeah. You play left back as a position. Who do you think is the best player in the world in that position? For me personal? Yeah. Marcelo. Of course. Thoughts about the upcoming game against Jaro? It's a big game. I understand. We're ready. We're ready to play against Jaro. We didn't have much time to prepare, of course, because the guys played Monday. So yeah, not so much time, but I think we're ready. We did enough, so we know what to do. So the player and the teams are ready. Yes, we are. This is a question from the fans, actually. What do you do before a big game coming up? So what is your pre-game routine? A lot of sleeping, a lot of eating. For most of it, it's like proteins, and just prepare. So just clear my mind, think about the game, being ready for what's coming, for actually how I want to play. That's what I'm thinking about, like for a long time before the game already starts. Yeah. So basically, physically preparing for the game and also in mental state. Yeah. Yes. Perfect. Do you want to say hello to our fans in Dutch? Yes. Hallo KPV fans, welkom. En ik hoop dat jullie gaan genieten van de wedstrijd morgen tegen Jaro. And if I can please ask you to translate in English also. I said hello KPV fans, welcome, and I hope you're gonna enjoy the game tomorrow against Jaro. Yeah. Marcelo, thank you for the interview. No problem. Now on to Christian. Ja Krisu, Pepo vastaan tärkeä piste kotiin tuomisena. Minkälaisia ajatuksia tuosta pelistä yleensä? Joo, siinä oli paljon hyviä asioita, että me puolustettiin niin kuin joukkueena ja saa niin kuin paljon hyviä palloriistoja varsinkin ekapuolen ajalla ja kans meidän niin kuin hyökkäyspeli oli sitä mitä me niin kuin halutaan. Sitten totta kai se viimeinen syöttö ja ehkä se viimeistely, se ei ollut sillä tasolla, mitä ehkä halutaan, mutta niin kuin Masa tuossa sanoi, että me kehitytään joka viikko ja ne nuoretkin kehittyy joka viikko ja vanhempi sitä auttaa, että me ollaan niin kuin ihan oikealla suunnalla ja nyt on ehkä tähän asti kovin peli tulossa, että saa sitten nähdä, miten me pärjätään. Ja Rantaderbystä puhutaan ja vastaan tulee Jaro, niin kuinka iso ottelu tämä on joukkueelle? Kyllä tämä on varmaan kaikki, joka on täällä pelannut enemmän kuin yksi vuotta, niin kuin nämä vanhemmat pelaajat, kokeneempi pelaajat, joka on ne pietasaarilaiset, joka täällä nyt on, että jos mä nyt en ihan muista väärin, että Jaro on tullut tänne monta kertaa ottamassa niin kuin helppoja voittoja 3-0, 4-1, 5-1 ja se niin kuin loppuu nyt, että kyllä me ollaan valmiita siihen niin kuin taisteluun, mitä huomenna tulee. Ja joo, että yli kiva peli, että näitä pelejä, jos mä olis pelaaja, mä haluaisin niin kuin nyt pelata. Tämä on se hetki, kun mä haluan olla kentällä. Ja kun ei isompi peli, ei me saada tähän niin kuin tällä vuodella ainakin. Jaro lähtee tuossa 2 tappiota niskassaan kohti huomista peliä, niin onko tässä etua KPV:llä? No en mä tiedä, että jokainen peli on niin kuin erilainen ja
Ja kyllä mä tiedän, että mitä siellä puhutaan ja miten ne haluaa tulla tänne ja ottaa kaikki 3 pinnaa. Ja varmaan kun niidenkin tulos ei ollut niin hyviä, mitä ne olisikaan odottanut, ne haluaa nyt kääntää sen kurssiin. Ja että tulee varmaan nälkäinen Jaro tänne huomenna, mutta niin kuin mä sanoin ja Masakin sanoi, että me ollaan niin kuin valmiita siihen ja me yritetään oman pelin kautta saada ne 3 pistettä kotiin. Mitkä on ne pääasiat, mitä huomenna pitää ennen kaikkea KPV:n tehdä, jotta ne 3 pistettä jää kohtaan? Että me ollaan yhtenäinen, että kun me hyökätään ja kun me puolustetaan, se on se tärkein, ne tärkeimmät lähtökohdat huomenna, että ollaan yhtenäinen joukko ja tehdään niin kuin yhdessä sitä työtä niin kuin puolustu- tai hyökkäyssuuntaan. Ja yleisö on se kuuluisa 12 pelaaja huomenna? Totta kai, että mä toivon, että ne kannustaa meitä yhtä hyvin kuin ne on tähän asti kannustanut ja jos nekin pystyy kans vähän niin kuin laittaa se vitosvaihe päälle, sit se auttaisi kyllä meille sitten. Ja huutoon varmasti huomenna vastataan. Herrat, kiitoksia haastattelusta. Thank you for the interview. Ja KPV Jaro huomenna 3.6. kello 18.30 alkaen Kokkolan keskuskentällä. Ja mikäli jostain syystä peliin et pääse, näet tämän ruutupalvelun kautta.